Meidän seuraava puhuja on sisäilmasta sairastunut sosiaaliohjaaja. Ja hän tulee puhumaan, millaiseen byrokratian pyöritykseen sisäilmasta sairastunut joutuu. Tervetuloa Elina Seitz. Kun ihminen sairastuu työpaikan sisäilmasta, niin ettei pysty enää olemaan työpaikalla ja tekemään työtään, menettää työ- ja toimintakykynsä, Samaan aikaan, kun hänen pitäisi saada sairauslomaa ja päästä kuntoutumaan voinnin romahtamisesta, hän joutuukin kohtaamaan päättömän ja järjettömän todellisuuden. Vaikka Suomessakin on useita lakeja ja asetuksia, joiden perusteella sutta ja sekundaa ei saisi rakentaa, ja rakennusten tulisi olla turvallisia ja terveellisiä, eikä kenenkään terveys saisi työtiloissa vaarantua, näin kuitenkin tapahtuu jatkuvasti. Mitä asialle sitten tehdään? Ei mitään. Työnantaja voi kylmän viileästi todeta, että tästä pitäjästä ei löydy yhtään sisäilmaltaan tervettä työtilaa eikä yhtään työtehtävää, johon työntekijä voisi siirtyä edes tilapäisesti. Lähtökohtaisesti laiton tilanne, mutta puuttuuko siihen kukaan? Ei. Sairastunut joutuu ikäväkseen toteamaan, että kaikki tahot nostavat kädet pystyyn, hymistelevät tai kohottelevat hartioitaan. Kukaan ei osaa tehdä mitään tai ei voi tehdä mitään. Vuoron perään niin työterveyshuolto, esimies, työnantaja, työsuojelu, luottamusmies kuin ammattiliitto nostavat kädet ylös ja jättävät sairastuneen selviytymään yksin, miten nyt selviytyykään, yleensä melkoiset oireet päällä. Sairastunut joutuu huomaamaan, että tästä sairaudesta ei voi saada sairauspäivärahaa, ammatillista kuntoutusta, kuntoutustukia tai työeläkettä. Kaikkia näitä kyllä neuvotaan hakemaan. Sairastunut sinkoilee kuin pingispallo instassista toisen, vain kuullakseen, että tämä ei kuulu meille. Kela kertoo, että työnantajan vastuulla on järjestää terveet työtilat ja korvaavat työtehtävät. Diagnoosista riippuen sairauspäivärahaa voi saada jonkin aikaa, kunnes tulee tietoon, että sairastuminen johtuu sisäilmasta. Siihen loppuu etuuksien saanti. Työnantaja maksaa kaksi kolmasosa palkkaa, 180 päivää, kun se loppuu, loppuvat tulot. Keva ei myönnä kuntoutusta eikä työeläkettä ja sivuuttaa koko sisäilmasairauden olemattomana, edelleenkin vastuu on työnantajalla, ei kuulu kevalle. Ammattitautidiagnoosin saamisesta on tehty vaikeampaa kuin neulan löytäminen heinäsuovasta. Toisin kuin monissa muissa sairauksissa, tässä sairaudessa sairastuneelta vaaditaan täyttä syy-yhteyttä ja sen aukotonta todistamista, vaikka koko järjestelmä on rakennettu niin, että riittäviä tutkimuksia ei tehdä, kun ei tutkita, ei voida todeta, kun ei voida todeta, ei ole olemassa, ja jossain vaiheessa Yhtä hankalaa kaikilla. Käännetään katse sairastuneen korvien väliin. Eikö se vain olekin niin, että tämä kaikki johtuukin stressistä, sairastuneen ominaisuuksista, herkkyyksistä, kuormituksesta, sukupuolesta ja huonosta työilmapiiristä. Sisäilmasta oireileva ohjataan psykiatrian puolelle hakemaan todistusta, jolla osoittaa, että vikaa ei ole korvien välissä. Vaikka näin ei ole, sairastuneen mielenterveys ja jaksaminen on järjettömän kovalla koetuksella, ja osa saattaa hyväksyä virheellisen mielenterveysdiagnoosin saadakseen edes jotakin sosiaaliturvaa ja etuuksia. Tämä on varsinainen sudenkuoppa. Tämän jälkeen työnantaja, Kela, Keva ja vakuutusyhtiö sekä työterveyslääkäri voivat iloisesti todeta, että kyseessä ei ollutkaan sisäilmaoireilu, vaan oireilu johtui korvien välistä. Eikä siis ole mitään tarvitse tehdä. Tutkimuksia ei tarvitse tehdä, rakennuksia ei tarvitse saneerata, kaikki hyvin siis, Kaikkien muiden paitsi sairastuneen kannalta. Sisäilmasairaat jätetään Suomessa perustuslain vastaisesti vaille sosiaaliturvaa, vaille perusoikeuksia ja oikeusturvaa. Kukaan ei pidä sisäilmasta sairastuneen puolia, eikä tähän ole näköpiirissä mitään muutosta. Päinvastoin, käypä tuorehoitosuositus vain hankaloittaa ja vaikeuttaa sisäilmasta sairastuneiden asemaa. Meillä ei ole Suomessa ihmisoikeuksia eikä ihmisarvoa. Mutta se ei tunnu kiinnostavan ketään. Meitä saa julkisesti haukkoja ja nimitellä. Ja lääkärin koulutuksissa meistä saa puhua halveksivasti ja ylimielisesti sekä vähätellä tätä sairautta. Kysyn teiltä, hyvät kuulijat, onko tämä oikein, kohtuullista ja inhimillistä? Miksi tässä maassa valta on annettu vakuutusyhtiöille, jotka saavat vaikuttaa siihen, mitä sairauksia hyväksytään ja korvataan, mitä tutkitaan ja miten tutkitaan? Miksi työnantajat saavat rikkoa lakia eikä kukaan siihen puutu? Miksi julkista valtaa käyttävät viranomaiset saavat rikkoa perustuslakia ilman seurauksia? Miksi Suomessa ollaan huolissaan muiden maiden ihmisoikeustilanteesta, mutta rikotaan tämän kansaryhmän oikeuksia päivittäin? Miten lääkärit, jotka ovat allekirjoittaneet hippokrateen valan, voivat lähteä mukaan tähän potilaiden epäoikeudenmukaiseen kohteluun? Missä on eettisyys? inhimillisyys ja oikeudenmukaisuus ja potilaan etu. Potilaan kuuleminen ja sen myöntäminen, että potilas on oman sairautensa ja oireilunsa paras asiantuntija. Kuka tahansa voi päätyä tähän tilanteeseen, sairastua sisäilmasta ja joutua pyörimään byrokratian helvetillisissä rattaissa. Kuka tahansa voi jäädä vaille oikeuksia ja tulla pilkatuksi, vähätellyksi ja mitätöidyksi. Jäädä vaille toimeentuloa ja menettää työkykynsä, vain siksi että työpaikan sisäilma oli myrkyllistä, eikä kukaan puuttunut asiaan ja koska virallinen totuus on se virheellinen väittämä, ettei sisäilmasta voi sairastua. Kyllä voi. Me täällä Turun torilla puhumme meidän ja monen muun sisäilmasta sairastuneen puolesta. Niiden jotka vielä keikkuvat työkyvyn rajoilla ja niiden jotka ovat jo pudonneet kelkasta ja eristäytyneet kotiinsa, toivon mukaan vielä toipuakseen, jotta pystyvät jatkamaan elämäänsä. Me puhumme myös niiden puolesta, jotka eivät enää jaksa taistella, ja niiden, jotka eivät kestäneet tätä järjettömän karua todellisuutta ja päättivät itse tämän tuskallisen taipaleen. Meillä kaikilla on oikeus tulla kuuluiksi. Meitä ei saa pilkata eikä kohdella kaltoin. Tähän mielivaltaan on tultava muutos. Toivon, että jokainen, joka joutuu tähän pyöritykseen, jaksaa pitää puolensa, vaatia oikeuksia, kirjoittaa valituksia, vastineita ja oikaisupyyntöjä. Tämä epäkohta on saatava esille ja näkyville. Meitä ei voi vain sivuuttaa. Meillä on oikeus olla olemassa, saada ihmisarvoista kohtelua ja perustuslain takaamat oikeudet. Meidät sairastuttaneiden tahojen on alettava kantaa vastuunsa. Päättäjien on ryhdyttävä korjaamaan epäkohtia. Me jatkamme taistelua vaikka läpi harmaan kiven tai marraskuisen myräkänä. Kiitos Elina. Seuraavaksi Harje Tiihonen tulee kertomaan meidän vaatimuksemme.